Ja tämä video käsittelee Gustav IV Adolfia, joka oli Suomen viimeinen kuningas vuosina 1792-1809. Tosin tämän viimeisen voi laittaa vähän lainaus- tai sulkumerkkeihin tai kysymysmerkin taakse, ja sitä käsitellään hetken kuluttua tarkemmin. No, vasemman puolessa kuvassa Gustav Adolf on hyvin nuorena, ja oikean puolessa sitten hieman iäkkäämpänä. Ylempi kuva on tuleva kuningas Gustav IV Adolf 5-vuotiaana prinssinä vuodelta 1783. Tämä on finna.fi:stä museoviraston historian kuvakokoelmista Antelin kokoelma, Wallströmin kokoelma. Ja alempi kuva sitten Ruotsin kuningas Gustav IV Adolf. Englantilainen litografia ei ole tarkemmin painovuotta museoviraston historian kuvakokoelmista Antelin kokoelmista. Ja molempiin inventaarionumerot. No, ennen kuninkuuttaan Gustav Adolf, eli taas ennen valtaistuimelle nousua, me käytän hänestä tätä ruotsinkielistä nimeä, mutta sitten valtaistuimella käytän näistä kuninkaista tätä perinteistä suomalaista nimitystä. No, joka tapauksessa Gustav Adolf syntyi kuningas Gustav III ja Sofia Magdalenan vanhimpana poikana vuonna 1778. Hänen syntyperänsä liittyy hyvin ikäviä huhuja, jotka luultavastikaan ei ole totta, eli Gustav III ja Sofia Magdalena oli aika kokemattomia kaikin puolin ja tietämättömiä, ja sitten väitettiin, että hovimiehen tai hovimiesten, esimerkiksi tämmöinen suomalaissyntyinen munk siellä mainittiin, olisi pitänyt vähän niin kuin käistä pitäen neuvoa kuningasparia, että miten niitä lapsia oikein alulle laitetaan, mutta nämä nyt lienee huhuja. No, sen verran voisi mainita, että tämmöiset asiat ei ollut niin kuin täysin poikkeuksellisia tuohon aikaan, että kun silloin oltiin hyvin häveliäitä ja säädyllisiä, ja niin lapset ei kovin kummosta seksuaalivalistusta tuohon aikaan saanut, ja sen seurauksena sitten todellakin niin kuin tämmöisille osalle porukasta oli vähän epäselvää, että miten niitä lapsia oikein alulle laitetaan. Maaseudulla ja maatiloilla kasvaneilla asia oli toinen, koska siellä eläimet niin kuin hyvin konkreettisesti kertoi sen, että mitä siinä tapahtuu. Mutta ylemmissä piireissä sitten ongelmia saattoi olla. No, joka tapauksessa niin vanhemmat antoi hänet kasvatettavaksi tämmöiselle Greveter Hedwig Sofia von Rosenille 4-vuotiaaksi saakka. Sen jälkeen isä otti kasvatusvastuun. Ja Gustav Adolf sai tämmöisen liberaalin kasvatuksen, eli tämmöisen niin kuin, hyvin niin kuin tuohon aikaan vapaamielisen, mutta kuitenkin isä valvoi sitä, että miten vapaasti niitä asioita sille pojalle oikein opetetaan. Isänsä tapaan, niin hänestä tuli tämmöinen valistuneen itsevaltiuden kannattaja. No, sitten valinta kuninkaaksi tapahtui sillä, että kun se Gustav III salamurhattiin vuonna 1792, niin Gustav IV Adolf nousi sitten valtaistuimelle perimysjärjestyksen mukaisesti, mutta koska hän oli alaikäinen, niin valtaa käytti kuitenkin holhoojahallitus. Ja virallisesti holhoojahallituksen johdossa oli tämä kuolleen Gustav III veli, eli siis kuningas Gustav IV Adolfin setä Karle Herttua, mutta kuitenkin valtaa käytti käytännössä muut. Ja esimerkiksi tämä Karle Herttua oli todennäköisesti ollut tietoinen tästä Gustav III vastaisesta salaliitosta, ja tämä sitten ei ollut omia oikein parantamaan tämän Gustav IV ja setämiehen välejä. Ja niinpä sitten, kun Gustav IV Adolfista tuli täysikäinen vuonna 1796, niin hän rupesi hallitsemaan itsenäisesti ja hankkiutui hyvin äkkiä erilleen sitä holhoojahallituksesta. Nosti tilalle omat suosikkinsa ja omat miehensä. No, kuninkaana hän oli silloin 1792-1809, ja hän pyrki hallitsemaan itsevaltaisesti osaksi, koska ihan niin kuin puhtaasti usko niihin aatteisiin ja myöskin sitten isän mallin mukaisesti. Mutta kuitenkin sitten yhtenä tarkoituksena oli myös tämä Ranskan suuren vallankumouksen tuoma pelotevaikutus, eli Gustav IV Adolf pelkäsi, että se vallankumousaatteet leviää myöskin Ruotsiin, ja,
Ja tuohon aikaan sitten Ranskassa nähtiin esimerkiksi suuri terrori ja kaikkea muuta, mikä pisti sen Ranska hyvinkin sekaisin, ja sen takia sitten Gustav IV. Adolf toivoi, että tämä voitaisiin Ruotsissa välttää. Naimisiinhän meni tämmöisen Fredrik Dorotean kanssa vuonna 1797, ja he sai kaikkiaan 5 lasta. Hänen aikaan nähtiin erilaisia katovuosia. Lisäksi sitten Napoleonin sodat toi ongelmia vientiteollisuudelle, etenkin rautamalmille, josta Ruotsi oli aika riippuvainen. Mutta kuitenkaan niin kun kansa ei pitänyt tätä kuninkaan syynä. Kansa ymmärsi, että kuningas ei ole vastuussa niistä säistä. Kansa ymmärsi, että se on se Napoleon, joka sotkee ne vientimarkkinat, eikä suinkaan kuningas. Sen sijaan säädyt ei ollut yhtään samaa mieltä. Ja kuninkaan ja etenkin aateliston välillä oli jatkuvia ristiriitoja. Ja kaikkein pienin ristiriita ei tietenkään ollut siinä, että se salaliitto oli murhannut Gustav III silloin, eli tämän kuninkaan isän, niin niitä salaliittolaisia ei hirveän syvällisesti ollut etsitty, ja tietysti epäilys heräsi siitä, että kunhan ei ollut ne valtakunnan johtomiehet sen murhan taustalla, niin kuin todennäköisesti olikin. Ja aina silloin tällöin sitten Gustav IV. Adolf pisti niitä aatelisia ruotuun sanomalla, että no voimme tietysti avata ne murhatutkimukset ja katsoa ihan oikeasti, että ketkä siellä taustalla, että kuka se mitäkin tiesi. Et siinä oli pientä tämmöistä kiristyskeinoa kuninkaalla, mutta toisaalta sitten tietysti hän ymmärsi sen, että jos hän liikaa käyttää sitä, niin sitten ne rupeaa toimimaan ja hänetkin voidaan salamurhata. No Napoleonin sotien aikaan sitten nämä ristiriidat aateliston ja kuninkaan välillä kärjistyi. Kuningas lähti viemään Ruotsia Iso-Britannian puolelle siinä sodassa, ja ongelmana ei ollut niinkään siinä, että se kuninkaan valinta, vaan se, että miten se perusteli sen. Että jos olisi sanonut, että no Napoleon tai Iso-Britannia on meidän tärkein kauppakumppani ja meidän pitää olla sen puolella, että me voidaan käydä sen kanssa kauppaa, niin se olisi ollut ihan fine ja kaikki olisi niin kuin ymmärtänyt, että miksi näin on. Mutta kun se rupesi selittämään, että Napoleon on ilmestyskirjan peto ja sitä vastaan pitää sotia, niin silloin siltä katosi uskottavuus siltä hänen politiikaltaan. Gustav IV. Adolfista oli huhuiltu, että hän ei välttämättä ole ihan kaikkein stabiilein kaveri, että sillä niin kuin on tämmöistä pientä epävakautta ajatuspuolella. Ja nyt sitten näiden ilmestyskirjan petopuheiden jälkeen nämä vaan niin kuin kasvoi nämä tämmöiset huhut. Gustav IV. Adolf johti sotaretkeä Eurooppaan Napoleonia vastaan, ja tämä meni niin kuin aivan pieleen, ja tämä henkilöity sitten kuninkaaseen, ja että se oli niin kuin kuninkaan vika aateliston mielestä. Sitten näihin aikoihin Napoleon ja Aleksanteri ensimmäinen solmi Tilsitin sopimuksen, ja sen seurauksenahan Venäjä sitten hyökkäsi Ruotsin kimppuun, ja tämä vaan niin kuin lisäsi sitä kuninkaan epäsuosiota, eli katsottiin, että kuninkaan olisi pitänyt taipua niihin Napoleonin vaatimuksiin, niin siltä sodalta olisi vältytty. Sitten tämä sota meni hyvin huonosti, eli Suomen sota 1808-1809, ja sen seurauksena sitten aatelisto ja upseerit teki vallankaappauksen ja syrjäytti kuninkaan ja vetosivat tähän kuninkaan mielenvikaisuuteen. He oli sitä mieltä, että kuningas oli johtanut sotaa huonosti, ja se syynä oli se, että hän oli hullu, noin niin kuin yksinkertaistettuna. No, tämä ei ole ihan näin suoraviivasta. Wikipedian artikkeli esimerkiksi antaa hyvin, hyvin negatiivisen kuvan Gustav IV:stä, ja ei se täysin väärässä ole, mutta että kyllä siihen Suomen sodan huonosti menemiseen liittyy myöskin se, että se kuninkaan vastainen oppositio tarkoituksella sabotoi sitä sotaa, että tavoitteena oli hävitä se sota, että päästään siitä kuninkaasta sitten erilleen. No, tässä on kuva, jossa Ruotsin kuningas Gustav IV. Adolf kuulee maaliskuussa 1809 luutnantti Adlersparren marssinen Tukholmaan samana päivänä, eli siis tämä tarkoittaa sitä vallankaappausta. Tämä on finna.fi:stä Museoviraston historian kuvakokoelmista Antelin kokoelmat, Wallströmin kokoelma. No, kuninkuuden jälkeen sitten, kun se vallankaappaus tapahtui ja ne sotilaat marssivat sinne Tukholmaan ja Gustav IV:lle ilmoitettiin, että nyt tämä leikki on lopussa, niin hän luopui sitten vallasta ja teki sen poikansa hyväksi, mutta säädyt sitten syrjäytti myöskin sen pojan. Siinä oli tämmöinen mielenkiintoinen keikaus.
keikaus, mutta niin kuin Ruotsin säädyt vetosi siihen, että tämmöisten vanhojen oikeuksien mukaan heillä on niin kuin oikeus hylätä koko se hallitsijasuku ja niinpä sitten, tai sukuhaara tässä tapauksessa, ja sitten kuninkaaksi tuli tämä Kustaan setä Karle 13, eli se Karle Herttua, joka oli silloin ollut sijaishallitsijana. Ja Gustav Adolf sitten perheineen karkotettiin Ruotsista silloin vuonna 1809, ja he siirtyi Saksaan. Avioliitto päättyi avioeroon 1812, mikä oli hyvin harvinaista, ja ei ainakaan parantanut sitten Gustav Adolfin mainetta maailmalla. Ja hän sitten kierteli Eurooppaa hyvin masentuneena, kunnes sitten asettui Sveitsin Baseliin ja kuoli siellä vuonna 1837. Kirjoitteli katkeria kirjeitä Ruotsin sanomalehdistöön yleisöosastoihin, mutta ei hänellä niin kuin sen kummempia poliittisia vaikutusmahdollisuuksia ollut. Ruumis siirrettiin Ruotsiin vuonna 1884, eli niin kauan sitä sitten pantattiin siellä Euroopassa. Hän itse piti itseänsä loppuun saakka Ruotsin laillisena kuninkaana, mutta ei saanut tukea vaateilleen. Ruotsissa kukaan ei oikeastaan kannattanut häntä, tai alemmat säädyt, mutta siis niillä nyt ei ollut siinä vaiheessa hirveästi merkitystä. Että aateliston puolella hänellä ei ollut kannatusta, eikä muutenkaan niin kuin ylemmissä säädyissä, ja Euroopasta hän ei saanut tukijoita. Häntä piettiin lähinnä sunsa aika vaivaannuttavana henkilönä, kun se tuli jonnekin jonkun ruhtinaan hoviin ja rupesi kertomaan siitä, miten häneltä varastettiin se valtaistuin ja hänet pitäisi auttaa takaisin Ruotsin valtaistuimelle, niin sanottiin, että hohoi ja joopa joo, ja minäpäs menen käymään tuolla naapurihuoneessa, olisiko siellä jotakin vähän jännittävämpää kuultavaa. No, hänen hallitsijakaudellaan sitten tämmöisiä isoja tapahtumia oli tietenkin Napoleonin valtaan nousu. Ranskan suuri vallankumous oli tapahtunut jo hänen isänsä aikaan, Kustaa kolmannen aikaan. Napoleonin sodat, ja nämä molemmat tietysti sitten vaikuttaa siihen hänen hallintoonsa, ja Napoleonin sotien yhteydessä tosiaan hänen valtakautensa sitten päättyy. No, Suomelle tämä Kustaa IV Adolfin merkitys on ennen kaikkea tässä Suomen sodassa 1808-1809. Käytännössä hän oli siis Suomen viimeinen kuningas, ja hänen aikanaan sitten tämä Ruotsin valta Suomessa päättyy. Suomi siirtyi sitten Venäjän valtaan ja seurasi vähän yli 100 vuotta kestänyt autonomian kausi Suomen historiassa. Tämä kuva on finna.fi:stä 1800-luvun alusta. Museoviraston historian kuvakokoelma, enkelin kokoelma ja sitten tuolla diarinumero. Lähteenä Wikipedian artikkelit Kustaa IV Adolf suomen kielellä ja englanniksi Gustav IV Adolf ja sitten ruotsiksi samaa ja Kustaa kolmannen artikkeli ja Ruotsin vallan aika Suomessa ja Suomen sota artikkeli. Mutta kiitoksia.